vittu käy, ei jumalauta venekeula tuolla iskuu saatana. Otti nyt, no vittu mennään. No niin. No. Nyt tällä eikö vielä taaksepäin? Tää kunnon vauhti. Vedetään vittu. Me vähän huomennakin tuonne ulapalle. Kuinka pino on se? Vittu pino. Saatana! Onko pojille kerrottavaa, kun vittu ollaan tullut puoltuminen, saatana? Äijä halus soutaa väkisin. Syöt siinä kurku auki ja rantaa. Nyt aletaan urku auki ja rantaa. Vetää niinku laiturutta mennä. Urku auki! Anna mennä, kun souda perkelee, pitää ilmavetoa. Nyt vittu urku auki, saatana. No niin Seppi, nykymään mene rantaan. Saatana. Sitä hyvä, nyt airot sisään, saatana. Nyt menee vittu takaisin vielä enää mikään saatana merikoira. Nyt on vedetty niin paljon rantaan, saatana. Leiri. Se ei valaa valot koko ajan.